Huhhuh. Ja heippa hei. Minulla on täällä tänään lammen raivauspuuhat meneillään. Siinä tosiaan harmaaleppä viihtyy hyvinkin rehevästi, että pitää kyllä aina säännöllisesti käydä läpi noita kasvustoja. Kaikki isot harmaalepät siitä onkin jo aikoinaan kaadettu pois, mutta että on kyllä kova leviämään edelleen. Ja tämä lampi on todennäköisesti joskus aikoinaan kaivettu siihen. Sen ainakin tiedän, että sitä on laajennettu. Ja vesi siihen tulee tuolta kallioilta, sellaisesta isosta suolannelta. Ja kuivina kesinä kyllä tyrehtyy aika helposti, kun taas kovilla sateilla ja varsinkin kevättulvien aikaan niin solisee kyllä sitten taas hyvinkin runsaasti. Joskus kuulemma on myös jopa ihan sortunut tuolta takaa ja sen takia sinne onkin laitettu sellaiset teräspaalut sekä myöhemmin sellainen ränni, mikä johtaa sen veden siitä sitten paremmin läpi. Mutta kyllä se varsinkin keväisin edelleen aina huolestuttaa, että onko lampea enää jäljellä. Mutta että tämä kun on niin varjoinen paikka, niin siinä jääpeite pysyy tosi pitkään keväisin, joten siinä kohtaa on sitten jo suurimmat tulvat ohitse. Mutta on se kyllä ihana, kun on tuollainen lampi ja siinä tulee käytyä uimassa aina ihan ympäri vuoden. Laituri siinä kyllä kans kaipaisi pientä kunnostusta, kun se on osittain tuolla upouksissa. Täällä kävi pari viikkoa sitten Metsä Groupilta tällainen metsäasiantuntija, jolle laitoin yhteydenottopyynnön ja hän sitten tulikin jo heti seuraavana päivänä tänne kiertelemään. Itse en ollut paikalla, mutta että soiteltiin sitten siinä. Lähinnä kiinnosti kuulla vähän mielipidettä tuosta rääviköstä, että mitä sille pitäisi tehdä. Ja elikkä kun periaatteessa puolet tästä tontista on tuollaista hyvin tiheää kitukasvuista kuollutta puustoa, kun taas jostain syystä tämä toinen puoli on kuin satumetsää, niin kyllä enää mikään kasva eikä viihdy, että jotain sille pitäisi tehdä, mutta että ei ollut kyllä kovin vaikea arvata, mitä hän tietysti suositteli. Ja hän tuumasi, että ainakin kaikki isot kuuset pois varjostamasta, kun taas nuo jättikokoiset haavat, niin ne kyllä saa jäädä. Ja siihen voisi sen jälkeen istuttaa vaikka koivua. Maaperä ei tuosta kyllä siltikään todennäköisesti sen kauniimmaksi muuttuisi, että heinikko siihen sitten todennäköisesti kasvaisi. Mutta että on kyllä jännä, miten erilaiset nämä metsät on. Ja yhtään ei tiedä historiasta, niin ei osaa sanoa. Mutta totta se on, että tämä on hyvin varjoinen paikka ja olisi kyllä ehdottomasti jonkinlaisen harvennuksen tarpeessa. Mutta Metsä Group ei erikseen kyllä tulisi tätä harventamaan, koska tämä on kuitenkin niin pieni alue, että sitten jos heillä sattuisi olemaan jokin toinen työmaa tuossa jossain lähellä, niin sitten voisivat tulla. Mutta että onhan se kuitenkin omin voiminkin aika mahdoton tehtävä. Ei ehkä siinä, että etteikö puita voisi helpostikin vaan kaataa, mutta että sitten se kaikki jälkityö, pilkkominen ja kantaminen ja ennen kaikkea ne risut,
että kuinka paljon isosta kuusestakin sitä oksaa on, niin sen kanssa kyllä joutuisi aikapulaan. Että varmaan vaihtoehto on, että tekee itse vähän kerrallaan. Tai sitten minulla on mielessä vielä kysyä yhdeltä paikalliselta haketuottajalta, että kiinnostaisiko heitä tällainen vaihtokauppa, että saavat hakkeen työtä vastaan. Mutta aika rajuahan se on, jos tuohon ihan tulisi moto mylläämään. Siellä on puuston takana on kuitenkin riistapelto, että siinä mielessä näkösuojallekaan ei ole varsinaisesti tarvetta. Et valoa sieltä sitten ainakin saisi. Et sitä kyllä täällä monasti kaipaakin. Et päivisin tähän aina jonkun aikaa paistaa. Kesällä tietty vähän enemmän kuin on korkealla, mutta näin syksyä talvea kohden niin aika pimeää. Että sellaista pohdintaa saa kyllä ehdottaa, jos on jotain, mitä en ole vielä hoksannut. Ja vaikka onkin paljonkin sen kannalla, ettei metsiin tarvitsisi kajota, niin en tiedä. Tuo ei näytä ainakaan hirveän hyvinvoivalta ja terveeltä. Mutta tässä alkaa kohta päivä hämärtymään, kun ollaan siirrytty talviaikaan. Minä koitan nyt vähän vielä noita risuja tuosta johonkin kasata ja sitten minun täytyy mennä pakkaamaan, koska lähden huomenna aamulla työreissuun taas sinne Ahvenanmaalle. Ja kaikille ulkomaalaisille katsojille tiedoksi, että Ahvenanmaan saaristo on siis osa Suomea, mutta heillä on itsehallinto ja myöskin oma lippu. Ja siellä myös puhutaan ruotsin kieltä pääasiassa. Ja sinne tosiaan mennään sellaisella isolla risteilyaluksella, kestää 5 tuntia, niin olen siellä nyt taas sitten pari päivää. Tosi kaunis paikka on kyllä, että olen kyllä tykännyt. Mutta kiitos tosi paljon, kun katsoit tämän videon ja saa tosiaan ehdottaa, jos tulee jotain metsäideoita mieleen, niin mielellään kuulen. Mutta nähdään taas pian.